Mun nimeni on siis Mietta Lennes ja mä toimin tuossa Finklarin hankkeessa projektisuunnittelijana. Työskentelen tuolla Helsingin yliopiston päässä, mutta Finklarin on konsortio, johon kuuluu sitten suunnilleen kaikki suomalaiset yliopistot. Ja tämän Finklarinin tavoitteena on toimittaa tällaiset Suomessa tuotetut kieltä sisältävät aineistot mahdollisimman pitkälti yhteiskäyttöön, eli kaikkien näiden juridisten rajoitusten sallimissa rajoissa sitten niin kuin mahdollisimman monien ihmisten saataville ja eritoten tutkijoille. Ja tämä kielipankki on oikeastaan kokonaisuuspalveluita, joiden kautta sitten Finklarin järjestää näitä kieliaineistoja saataville. Ja Finklarin on osa tällaista eurooppalaista Klarin Erik-nimistä konsortiota, joka on tämmöinen eurooppalainen yhteiselin, johon kuuluu monta maata, ja näiden kaikkien maiden yhteistoiminnan tarkoituksena on sitten saada nämä myös kansainvälisesti saataville nämä aineistot. Eli jokaisen maan tällainen kansallinen Finklarinin tapainen organisaatio sitten järjestää aina siinä maassa tuotettuja aineistoja saataville. Ja tavoitteena on, että itse asiassa mistä tahansa Euroopan maasta pystyisi sitten vaikka oman yliopiston tunnuksilla kirjautumaan ja samalla sitten näkisi kaikki aineistot, joihin itsellä on oikeus tai pääsisi helposti hakemaan niihin käyttöoikeutta, jos sellainen erikseen tarvitaan. Eli kansainvälistä yhteistyötä harrastetaan. Ja Finklariniin tosiaan kuuluu joukko yliopistoja ja muita tutkimusorganisaatioita ja meidän Helsingin yliopiston tämä keskus yrittää sitten niin kuin koordinoida tätä toimintaa ja yliopiston puolen lisäksi sitten CSC toimittaa meille näitä teknisiä palveluita. Ja Finklarinin yksi tehtävä on myöskin sitten keskitetysti hankkia näitä kieliaineistoja, eli me ei vain niin kuin odotella, että meille tarjotaan, vaan yritetään sitten myös auttaa tutkijoita esimerkiksi järjestämällä oikeudenhaltijoiden kanssa sitten sopimuksia semmoisiin isompiin aineistoihin, mihin ehkä yksittäinen tutkija ei pystyisi oikeuksia hankkimaan. Kielipankin kaikki aineistot ja palvelut löytyy kätevästi yhdestä osoitteesta, eli sieltä löytyy sitten myöskin ohjeet ja yhteystiedot ja muuta taustaa. Ja tietenkin me palvellaan sitten myös ihan sähköpostissa ja muita teitä. Kielipankissa on tällä hetkellä aika paljon erilaisia aineistoja. Eli vaikka nimi on kielipankki, niin se ei tarkoita, ettei me palveltaisi sitten ihan myös muita tieteenaloja, että humanistiset ja yhteiskuntatieteet laajasti on kohderyhmänä, ja miksei myös niin kuin luonnontieteellinen tutkimus olisi mahdollista jollakin tavalla näiden kieliaineistojen kautta. Meillä on tekstiaineistoja, esimerkiksi sanoma- ja aikakauslehtiä, joita on kansalliskirjaston tuella sitten saatu. Sitten meillä on verkkokeskusteluaineistoja, esimerkiksi Suomi24-keskustelukorpus on kielipankin kautta saatavilla ja kuka tahansa voi tehdä siitä hakuja. Erilaista kirjallisuutta on jonkin verran. Sitten on puheaineistoja, erityisesti näitä murre- ja arkikielen aineistoja on tällä hetkellä jonkin verran ja viittomakielen aineistot ovat kasvussa. Meillä on myös tulossa Suomen eduskunnan täysistunnot ja niiden pöytäkirjat keskenään kohdistettuna jossakin muodossa. Eli näistäkin sitten jatkossa pystyy tekemään hakuja, aivan vielä ne ei ole saatavilla. Ja Ylen kanssa myöskin on neuvoteltu esimerkiksi uutislähetysaineistoista ja tällaisista. Monikielisiä aineistoja on oppijoiden aineistoja ja sanakirjoja ja terminologioita, erilaisia kielentutkijoille tarpeellisia työkaluja. Yhteensä noin 15 miljardia sanaa eri aineistoissa tällä hetkellä. Ja ne löytyy tuolta Kielipankin verkkosivuilta. Kielipankin aineistot on sitten käyttöoikeuden mukaan luokiteltu 3 ryhmään. Nämä on tämmöisiä pääluokkia, eli tämä julkiset aineistot, PUB, sisältää sellaisia aineistoja, joissa on avoin lisenssi, eli periaatteessa kuka tahansa pystyy niitä käyttämään ilman, että tarvii kirjautua. Mahdollisesti täytyy hyväksyä ensin lisenssiteksti ennen kuin pääsee käyttämään. Sitten meillä on akateemisia aineistoja, jotka on sallittu tutkimus- ja opetuskäyttöön, ja niitä pääsee yleensä käyttämään sitten kirjautumalla oman yliopiston tunnuksella, jos kuuluu se oma organisaation luottamusverkostoon. Sitten meillä on rajoitetun käytön aineistoja. Kielipankilla on oma palvelu, jonka kautta voi sitten
kirjautumalla siellä oman yliopiston tunnuksella hakea käyttölupaa näihin aineistoihin. Ja näistä erilaisista tärkeimmistä lisäehdoista on sovittu yhdessä Clarinin piirissä, eli meillä on sitten tämmöisiä mahdollisuuksia näihin lisenssien lisämäärityksiin. Esimerkiksi, että pitää olla vain ei-kaupalliseen käyttöön, tai että jos aineisto sisältää henkilötietoja, niin sitten siihen liittyy erinäisiä lisävelvollisuuksia sitä käyttäjää kohtaan. Ja Kansalliskirjaston sanomalehtikorpus on yksi niistä aineistoista, jotka on saatavilla Kielipankin tärkeimmässä KORP-nimisessä hakupalvelussa, eli siellä on sitten sekä näitä julkisia aineistoja että semmoisia kirjautumista edellyttäviä aineistoja, että sitten sellaisia, jotka edellyttää myös sitä käyttöoikeutta. No, esimerkiksi nämä sanomalehdet on tekijänoikeuksien kannalta vapaata sitten vaikkapa 1800-luvun lopulta, että sieltä jos valitaan osa aineistoista ja tehdään vaikkapa haku, tätä voi kuka vaan kokeilla, haetaan vaikkapa sanaa Suomi, niin sitten saadaan tällainen niin sanottu konkordanssi, jossa on sen Suomi-sanan eri muotojen osumia sitten sieltä lehtiaineistosta. Ja halutessaan voi sitten linkin kautta päästä katsomaan sitä Kansalliskirjaston digitoimaa alkuperäisen lehden sivua, mistä tämä löytyy. Sitten meillä on Suomi 24 -keskusteluaineisto. Sieltä voi vastaavasti vaikka hakea tätä sanaa Suomi ja löytää sitten mainintoja Suomi-sanasta näissä keskusteluissa. Ja sitten näistä eri osumien kohdalta löytyy lisätietoja, kieliopillista kuvausta, koska tämä aineisto on jäsennetty. Ja näitä jäsennystuloksia voidaan sitten hyödyntää näissä laajemmissa hauissa, eli tutkija voi sitten käyttää tätä, tehdä paljon monimutkaisempiakin hakuja. Halutessaan voi käydä katsomassa myös sitä alkuperäistä keskustelunäytettä siitä. Voidaan tehdä tämmöinen trendidiagrammi, jossa näkyy, että miten paljon minäkin vuonna on löytyy osumia tästä Suomi-sanasta näissä keskusteluaineistoissa. Eli tämä on ikään kuin nousussa tämä Suomi-sanana. Ja tästä näkyy vielä sitten, että miten voidaan tuolta klikkaamalla alkuperäinen viesti käydä katsomassa se alkuperäisen viestin teksti. KORPissa voi tehdä myös sanakuvan, esimerkiksi katsoa minkälaisten verbien kanssa esiintyy sana mies tai nainen. Siellä on monen näköisiä tapauksia. Sitten voidaan myöskin katsoa paikan nimiä. Tässä on tehty esimerkiksi haku sanasta Mannerheim ja sitten katsottu minkälaisia nimiä mainitaan, mitä paikan nimiä mainitaan Mannerheimin yhteydessä sanomalehdissä ja sitten ne näytetään kartalla ne paikan nimet. Sitten meillä on murreaineistoja. Tässä haetaan esimerkiksi suomen kielen näytteitä nimisestä julkisessa käytössä olevasta murrekorpuksesta metsäsanan eri muotoja. Ja sitten me voidaan katsoa, miten eri murteissa tätä metsäsanaa on kuvattu. Täällä on esimerkiksi muoto mehtä. Sitten me voidaan katsoa, missä aineistoissa, missä murteissa tällaisia osumia esiintyy. Ja sitten meillä on palvelu, jossa pääsee kuuntelemaan sitä alkuperäistä ääninäytettä tästä aineistosta. Tutkija voi myöskin ladata itselleen sen näytteen ja sitten merkkailla sitä eteenpäin ja tutkia tarkemmin omalla koneella. Toisessa ohjelmassa siitä voi tehdä vaikka akustisia analyysejä ja tutkia vaikka millä tavalla sävelkulku menee siinä kyseisessä ääninäytteessä. Ja sitten tarkoituksena on, että tutkija voi vaikkapa korjata tai tehdä jotain lisämuokkauksia siihen merkkaukseen, mitä siihen aineistoon liittyy. Eli voi sitten vaikka korjata sitä litterointia tai merkitä jotain omia kommenttejaan sinne, ja sitten tämmöinen muokattu versio voitaisiin toimittaa vaikkapa Kielipankin kautta jatkokäyttöön, eli tehdään uusia versioita. Ja kokonaisiakin aineistoja on jonkin verran Kielipankin kautta ladattavissa, ja tarpeen mukaan näihinkin täytyy sitten hakea käyttöoikeutta, jos se aineisto sitä edellyttää. Kaikki Kielipankin ja vähän muutkin aineistot löytyy erilaisista hakemistopalveluista verkon kautta, eli kuvailutietojen perusteella voi tehdä niistä etsiä sopivaa aineistoa. Tämmöinen MetaShare-niminen palvelu on esimerkiksi tässä näkyy tämän suomen kielen näytteitä -nimisen aineiston tiedot. Ja jokainen aineisto saa tämmöisen yksilöllisen tunnisteen, jolla siihen voi sitten jatkossa viitata. Myöskin näihin aineiston uusiin tuleviin versioihin annetaan tämmöinen tunniste, jolla sitten voi tutkija kertoa, että mitä aineisto on käyttänyt tarkkaan ottaen. Finnclarin ottaa siis vastaan tutkijoilta tekstiaineistoja, puheaineistoja, jotka voi sisältää ääntä, videota, muuta mediaa, mutta niiden täytyy olla yhteensopivassa muodossa, eli mitään
kaikenlaista sillisalaattia emme voi ottaa vastaan. Ja sitten luonnollisesti näihin aineistoihin täytyy olla oikeudenhaltijoiden luvat, riittävät luvat siihen, että niitä käytetään kyseiseen tutkimukseen ja saatetaan myöskin jakeluun edelleen. Ja myös näiltä tutkittavilta esimerkiksi puheaineistojen kohdalla toki täytyy olla riittävä suostumus ja heidän täytyy olla tietoisia siitä, mihin käyttöön tämä aineisto tulee. Ja tarvittaessa tällainen aineisto sitten rajataan, eli se on vain käyttöoikeuden erikseen hakeneille saatavilla. Ja aineistosta tehdään tallennussopimus, jonka mukaisilla ehdoilla Finclarin sitten voi sen ottaa edelleen välitettäväksi. Kielipankin tukipalvelut löytyy tosiaan tuolta Kielipankin sivuilta. Meillä on uutiskirje ja järjestämme avoimia verkkokursseja tutkijoille. Parhaillaan käynnissä on korpuslingvistiikan johdantokurssi verkossa. Siellä on vähän yli 100 ihmistä. Ja meitä voi seurata myös Facebookissa ja Twitterissä. Yritän olla itse tänään Twitterissä läsnä tämän päivän aikana, jos täältä pääsee verkkoon. Ja verkkosivuilta löytyy sitten lisätietoa. Kiitoksia ja tulkaa keskustelemaan taululla.